Terve. Palataan sitten taas näihin joulukalenteriarpoihin. Ja tässä on toisessa niin Satasen voittoon pari pykälää ja 200 voittoon 4 pykälää. Ja tässä on vielä kyllä luukkuja avaamatta. Ja sitten tässä toisessa on pikkuvoittoihin aika paljon mahkuja, niin se olisi sitten luukku 9, kun nyt avataan. Ja toivottavasti mä en muistanut laittaa kyllä sitten kamerankin päälle. Mä pari vuotta aikaa tein näistä samoista jouluarvoista ja muistasin, että silloinkin jäi muutaman kerran laitettua toi kamera päälle, kun saaputteli. No niin, meinas käydä sitten vanhanaikaisesti. Taas onneksi huomasin ajoissa, että pistin kameran päälle, niin raaputetaan tätä nyt, missä on niin kuin isompiin voittoihin pari mahkua vielä sataseen sillä lailla, että raaputetaan tästä nyt tää 9. No sieltä tuli kirjekuori. Siinä on 300-200 ja tässä on kumminkin vielä niin kuin 14 luukkua ainakin jäljellä, että ihan hyvät mahkut. Mitäs sitten tämä toinen sanoo? Tässä on pikkuvoittoihin ainakin ihan hyvät. Ahaa, siinä tuli Suomen lippu. No ei siihenkä tarvitse, kun siinä on nyt 300, niin 3 ja siinä on aika hyvät mahkut rupeaa. Siinäkin mä vahinkossa tota kyllä jo raaputin, mutta 3 siinä vaan niin kuin on. Ihan mukavasti näistä on kyllä tämän kummastakin tuloillaan sillä lailla, että voi olla pienet mahdollisuudet voittaa, mutta palataan sitten taas huomenna uudestaan ja uuteen luukkuun ja kiitos kun katsoitte ja ei tässä sitten taas muuta kuin morjens.